No hei vaan hei kaikille katsojille. Nyt olisi taas uuden Jimpun hetken aika ja joo. Toi edellinen Jimpun hetki on kuvattu viime viikolla. Ja mä en saa sitä editoitua just siinä päivänä, koska tässä on ollut kaikenmoista sähälinkeä. Joo, eli mitä mulle kuuluu tällä hetkellä, niin aivan paskaa. Siis ihan totaalisen paskaa. Voisinpa kertoa tarkemmin, mutta kun mä en oikein... Mä en tiedä, jos mä niinku... Näissä Jimpun hetkissä sanon just sen, että niinku, miten mulle kuuluu tai menee, niin jotenkin ei mun tarvii olla... Niinku, mun ei tarvii niinku selittää, että miksi menee vaikka paskasti tai miksi menee hyvin niin tarkasti, mutta sanonpahan vaan, että menee paskasti. Mutta mä avasin Instagramiin tämmösen recovery, sanotaanko se, no semmosen recovery-tilin Instagramiin. Mä oon hyväksynyt muutamia tuttuja sinne, just semmosia, joilla on tili, koska mä haluan niin kuin totta kai kertoa rehellisesti, mitä mulle kuuluu, vähän niin kuin tarkemmin, ja sitten kun siinä on se trigger warning, koska ne on aika semmosia triggeröiviä niin kuin postauksia, mutta se on mulle itselle semmonen, että mä haluan kertoa mun tarinani niin kuin tästä vuodesta, että mikä on mennyt vaikka ihan päin helvettiä ja mikä on vaikka onnistunut. Mutta semmoisen mä avasin ja mä julkaisen sinne melkein joka päivä, jos mä niin kuin muistan tehdä. Joo. Elämä on tällä hetkellä hyvin haasteellista. Siivonnut oon täällä, mutta siis mä en taju, siis alle 24 tuntia, siis tää kämppä oli niin siisti, mä putsasin joka paikan, niin sit mä saan niin kuin parissa tunnissa tän ihan kaaokseen. Ja se on todella jännä asia, koska mä en vaan ymmärrä, että miten. Mutta onneksi osaan siivota jotenkin jälkeen, ja ainakin siinä ehkä menee semmonen viikko, että mä jaksan edes tiskata ja laittaa ton astianpesukoneeseen tonne. Niin se kestää semmonen 3, 4, 5 päivää, kun mä saan jotain aikaiseksi. Santeri tulee tänään kotiin, ja siis tänään on 3.7. ja kello on 3:07 aamuyöllä. En ole nukkua tuntiikaan, mä ajattelen, että mä tuun tänne höpöttää, koska ja mitä mulle nyt kuuluu, ei oikein mitään järkevää. Ja mä oon kyllä puhunut tästä mun voinnista niin kuin sairaanhoitajalle, jolla mä käyn niin kuin joka viikko tai niin kuin kerran viikossa. Mutta kun me mietittiin sitä mun vointia ja nyt ykkösasia on terveys, mihin me niin kuin panostetaan. No, kyllä mä oon puhunut sukulaisille ja yhdelle sukulaiselle sitä, että kun mulla on tämmönen ongelma, mutta kun siihen liittyy toinen ongelma ja kolmas ongelma, niin se on niin laaja se mun terveys, joka haittaa. Me koitamme löytää siihen ratkaisun ja se on silleen, että ehkä löytyykin. Mutta se oli kyllä jännä, että se oli niin jotenkin pyörällä päästä ja me ei kumpikaan sanottu mitään, kun me oltiin ihan silleen, että mitä me tehdään. Että me ollaan tämmöisessä tilanteessa, että ihan niin kuin seinä olisi vastassa. Ja ehkä tämän voinnin suhteen niin videoiden teko on jäänyt ihan toisaalle. Mä en ole saanut nyt varmaan viikkoon mitään. Ehkä pari viikkoa mitään saanut aikaiseksi, että edelliset videot on joko varastovideot ollut tai semmoisia, että no vois julkaista tän. Mutta nyt on vähän silleen, että mitäs nyt tekis. Mutta mä kyllä haluaisin panostaa myös videoiden tekoon, koska tää on todella kivaa. Mutta onkohan se liikaa? Mutta mä yritän silleen, että ehkä kerta viikkoon yritän näitä Jimpun-hetkiä tehdä. Ja joo, katsotaan mitä näistä tulee. Mä olin eilen vai toissapäivänä. Mä olin toissapäivänä kaupungilla ja sit mä
mietin, että ostanko mä tommosen Pussycat pehmolelun. Ja ostin Santere Pussycat pehmolelun. Hänen nimensä on Mushi, koska meillä on semmonen vähän pienempi, minkä mä oon ostanut Santerille. Sen nimi on Pussy, eli siis P-U-S-H-I, Pussy. Sitten on Susi, koska niinku, vähän niinku tämmönen, mutta pienempi ja sitten se on niinku Susi tässä. Niin se on Susi ja sitten mietitte, että tää on Mushi. Se nimi tulee siitä, että kun mä olin toissa päivänä mietin, että mä haluan sen yhden hyvän viinin, niin siitä viinistä jotenkin, kun sen nimi oli mikä moskattu, joku tämmönen, niin sitten Santere vaan sanoi puhelimessa, hei, että voisiko se olla Mushi? Mä olin, että joo, hän on Mushi. Hän on, varmasti Santeri tykkää. Kyllä mä kuulkaas nousen vielä täältä pohjalta vielä jotenkin ylös. Mä haluan just olla luova, mitä mä teen. Mä haluan tehdä, missä mä tykkään. Kyllä mä uskon, että kaikki asiat kääntyy parhaimmin vielä. Toivottavasti. Nyt ollaan niin pohjalla, että ei tätä kauaa kestä. Ainakaan mun henkinen ja fyysinen terveys. Meidän seinänaapuri muutti pois. Mä en tiedä miksi mä kerron tän, mutta hän nyt muutti, koska no en mä tiedä, en kyllä kysynyt. Kyllä me aina morjestettiin ja mä kerran menin ehkä kerran, kun seinänaapurilla oli joku bileet tai joku tämmöiset. Siis jumalaton musiikin kuuntelu ja huuto ja pelaaminen, niin no sit me oltiin Santerikaan otettu muutama, niin sit mä menin sen ovelle ja sanoin, että hei, että teillä on liikaa, te pidätte kovaa ääntä. Ja kyllä mun mielestä ne kutsu pelaa mua Fifaa sinne, mutta ei sitten joku ei päästä, joku kaveri, mutta ja no, hän nyt muutti pois. Saa nähdä kuka muuttaa tuohon tuohon seinän taakse. Mä siis toissa päivänä kävin ostamassa viiniä, muutaman pullon, niin mä löysin sitten, kun mulla on Snapissa siis ihan outojakin ihmisiä siellä, niin sit mä mietin, että sit se oli laittanut, että ehdottomasti paras viini. Sit mä otin siitä screenshotin ja sitten mä nyt kävin ostaa se ja se oli aivan loistava. Mä en en mä nyt voi kertoa nimeä, mutta enkä halua mainostaa mitään viiniä täällä, mutta siis voin sanoa, että se oli hyvää. Niin kuin näette, mulla on jotain uutta, niin perjantaina käytiin ostaa tämmönen, jossa on tämmösiä hapsuja. Sitten mä löysin muutaman laukun, siellä oli alennukset 14 €, niin siis koko kaupassa. Niin sitten mä löysin tämmösen kassin. Tää on vähän sama tyylinen mitä mulla oli, mutta se oli todella rikki ja muuta. Niin tää on hyvässä kunnossa, niin tää oli semmonen. Sitten tätä mä oon nyt käyttänyt. Tämmönen. Siis kun mä näin tämän, mä mietin, että tää on niin hieno, että mä haluan tämän. Niin sitten mä ostin tämän. Mä ostin ne laukut ja tämän ja sitten mä mietin, että mä haluan nää festareille. Sitten sinne lofti kiihtyy festareille, jotka on, onko ne ensi viikolla? Onko ne ensi viikolla? Ne on ensi viikolla. Perjantai oli muutenkin, siis viime viikon perjantai oli muutenkin ihana, että ajattelin aamulla, että mä vien Santerin kahvilaan. Vein sen kahvilaan aamulla, siellä syötiin, no Santeri otti joku mokkapalan ja no mäkin otin sit mokkapala ja sitten otin leipää ja aihetta. Ja sitten kaakaa. No oli vähän ällönmakea olo, kun söi jotain mokkapalaa ja kaakaota ja tämmöstä, mutta se oli hyvä. Mä katsoin tossa mun edellisiä Impun tehtävideoita ja ne oli aivan loistavia. Siis onko siitä nyt 9 kuukautta kun mä aloitin nää. Ja ihan siis katoin niitä pätkiä ja sit mä mietin, että hienoa, että mä oon päässyt tähän pisteeseen. No en nyt tähän pisteeseen, että mä oon ihan rikki, mutta siis sillä, että mä oon päässyt elämässä myös eteenpäin.
Ja se on hieno nähdä niin kuin näistä. Nämä on niin kuin vähän niin kuin päiväkirja. Niin mä näen niin kuin sitten, kun mä katson niitä, niin ai niin tommoista tapahtuu. Ja sitten kun mä sekoilen ja teen jotain tyhmää, niin se on hauska katsoa sitten jälkeenpäin, mitä on tehnyt. Ja totta kai mulla on rajansa täällä, että mistä mä en puhu ja mistä mä haluan puhua, mutta mä oon aika avoin ihminen kertomaan, että mä en tykkää salailla asioita. Mä lähden tänään Tampereelle illalla, ehkä 10 aikaa bussilla tai junalla, riippuu nyt. Ja sit mä lähden mökille, koska ehkä mä saisin jotain muuta ajateltavaa siellä mökillä, että mä sitten siellä pihaa siistiä haravoin ja teen kaikkea siistin laituria, niin se voisi tehdä ihan hyvää. Mutta pitää vaan ajatella, että mä pääsen tästä Orvan pyörästä joskus pois ja mä uskon, että mulla on nyt ensi viikon maanantaina taas menen siihen sairaanhoitajalle, psykiatriaan mikäli ja sille juttelee, niin se helpottaa todella paljon. Ja sitten totta kai mä kerron, niin kun laitan sille viestiä, että hei, nyt tapahtuu tää, nyt menee asiat päin helvettiä, että mitäs tehdään. Hän sitten vastaa ja sitten me mietitään yhdessä, mitä me tehdään. Niin kuin huomaatte, niin mun nenässä on jotain. Uusi septumi, niin kun venytystä on 3 milliä ja sitten mulla on korvissa venytykset, joka on 2,5 milliä. Tavoite on ehkä 20 milliä nenän kanssa, niin käy se nytkin jo hienoa, mutta no, saa nähdä. Siis mä en ikinä voi luvata mitään semmoista, että vain 20 milliin tai jotain tämmöistä, niin sit mä haluan vaan enemmän, että ne on vaan isoja. Mä ajattelen, ennen kuin Santeri tulee kotiin, niin mä siivoon täällä. Mutta eiköhän tää Jimpun hetki ollut tässä. Kiitos kun katsoitte ja nähdään sitten ensi videon parissa. Se olisi sitten hei hei!